Sodankylästä etelään päin, Kitisen rannalla, sijaitseva Portin pirtti on uittohistoriassa tärkeä kohde. Aikanaan Portin alus-nimisellä tilalla on ollut useita omistajia, joista tiettävästi ensimmäinen oli Mats Johaninpoika Riipi. Vuonna 1910 tilan osti Kemi Oy ja lopulta Kemijoen uittoyhdistys vuonna 1936. Portin pirtti palveli Kemijoen uiton loppuun asti tärkeänä hermokeskuksena ja sieltä käsin johdettiin niin Kitisen kuin Luirajoenkin uittoja. Uitto Kemijoen vesistössä loppui jo vuonna 1991, siitä on aikaa. Se loppui, mutta se ei ole meillä kadonnut täältä ajatuksistamme. Se oli aikaa, jolloin puu huilasi Kemijoen vesistössä, Ounasjoki mukaan lukien ja nämä pikkujoet ja purot. Parhaimmillaan 60-luvulla 57 miljoonaa kuutiota siinä meni. Nyt me olemme juhlimassa ja muistelemassa tätä tapahtumaa. Hieno homma, Uitto tutuksi, Uittohistoria tutuksi -hanke on huipentumassa tähän täällä erittäin luonnonkauniilla paikalla Porttikoskella. Jos 100 vuotta sitten lintu olisi lennellyt tässä vaikkapa Portin yläpuolella tai Vienan Karjalassa tai jopa Pohjois-Amerikassa, niin keksin tai kangen olisi voinut lyödä kenen tahansa uittomiehen käteen ja hän olisi tiennyt, mitä sillä tehdä. Isä eli sen uiton kanssa, niin hänelle ei hirveästi ollut meille lapsille aikaa. Mutta sitten kun uitot oli loppusyksyllä, niin sitten meillä oli mahdollisuus tulla tänne ja silloin isällä oli meille aikaa. Tuosta kun tulin tänne Porttiin, niin totesin itse vaan, että panin silmät kiinni ja vedin syvää henkeä ja tavallaan tajusin, että täällä tuoksuu lapsuudelle. Että vaikka puuttu se punakeulojen tervan tuoksu, niin siltikin täällä tuoksuu lapsuudelle. Veneet oli jo kumossa rivissä tuossa kentällä ja niiden päällä loikittiin edestakään. Lapsen mielestä oli määrätön rivi punakeuloja. Sitten juostiin saunapolkua edestakaisin, niin että tuntuu, että vieläkin muistan joka ikisen saunapolun kiven, ettei lyönyt varvastansa. Kosken rannassa oli tosi jännää, minä tykkäsin kiipeillä. Ja sehän on ihan niin kuin kanjoni siinä kanjonin reunalla. En käsitä, miten siellä saa uskoa. Se oli tosi vaarallista, mutta hauskaa. Joo. Yliaskan Pauli, joka on niin tästä. Tämä oli Paulin mummola, kyllä, tämä Portti. Niin Pauli oli täällä kuului tähän paikkaan. Ja Pauli oli silloin nuori kymppi, silloin kun ne kulta-ajat, kun me täällä lapsuudessa oltiin. Ja olihan se Pauli meille tärkeä. Mulle tärkeintä oli aina ne tukkilaiskisat kerran kesässä, jolloin täällä oli valtavasti väkeä ja monenlaisia sahat pärisi ja isä laski koskea ja siitä oli aina kovin ylpeää, kun isä ei siitä tukilta koskaan tipahtanut sitten. Ja nämä tukkilaiskisat, mitä on järjestetty tässä ja moottorisaauskilpailu, niin tämä on ollut Sodankylästä semmoinen erittäin merkittävä kesätapahtuma. Ennakon päästäkseen tuonne Sumaan päähän. Ja Suma on kyllä vetelänlainen. Se on niinku vuorineuvoksen vattanahka, niin se on pikkusen vetelä. Se sai porukan liikkeelle. Aina näistä kisoissa, kun oli 2-päiväiset kisat, niin voi sanoa, että joka päivä oli semmoinen 1 000 ja yli 2000 henkiä täällä. Porttikoskella järjestetty uittojuhla veti paikalle uitosta kiinnostuneita ihmisiä ympäri maata. Monilla heistä oli omakohtainen ja vahva kokemus uittotyöstä, niin joilta kuin järviltäkin eri puolilta Lappia. Mun uittoura alkoi toukokuussa 1973. Lähdin luvatta lukio ekaluokalta Ounasjoelle Jääskönkylään Taljasuvannon tukikohtaa uittoa. Ounasjoen uittopäällikkö Väinö Teräväinen oli isän sotaveteraanikavereita, joten sitä kautta työ löytyi.
Seuraavana kesänä tuli kuljettua Aunasoki lähes koko pituudelta. Sillä oli häntä porukassa Pallasoki-sulta Rovaniemelle Pohjahovin rantaa asti. Uittokavereina oli enimmäkseen Kittilän miehiä. Seuraavat kesät vuoteen 78 asti oli sitten taas Taljasuvannossa. Tärkein homma meillä siellä oli Taljasuvannon vastuun rakentaminen ja purku. Tutuksi tuli myös Molokojoki ja Meltausoki. Kyllähän uittotyö oli nuorelle pojalle opetus, mitä fyysinen työ on. Raskasta työtä tehtiin pyhät arjet. Kun huilaavien jäälauttojen seassa avokäsin liitettiin puomiletkoja lenkeillä tai kannettiin rantaryteikosta tulvanviemiä tukkeja 4 miehen voimin kangilla virtaa, oppi mitä raakatyö on. Sanonnaksi Meltausoilla tulikin, etsii, mutta ei soisi löytävänsä. Näin 50 vuoden jälkeen, kun muistelee uittoa, on se nuorelle miehelle ollut ainutlaatuinen elämänkoulu, joka eliaikana mielestä häviää. Laajalan Eskon kanssa olemme tässä muistelemassa vähän uittoperinteitä. Ja Laajalan Eskon kotipaikka on toisella puolen joen törmällä. Ja Esko on sitä vanhaa Laajalan uittolaissukua. Martti-veli oli 10 ja Helki oli pitkään uitossa myöskin keluveneen perämiehenä ja isä Mikko oli myöskin uitossa paljon mukana. Minkälaisia muistoja sulla, Esko, on tästä uittoajasta? Onko sulla päällimmäisenä tulee mieleen? Joen rannalla asui ja seurasi poikaista lähtien sitä puun kulkua. Se oli vähän erikoista ja sitten kun sitä puita tuli sinne joen rannalle sattui tulemaan, niin sitähän mielellään kävi niitä pukkelemassa sitten sinne veteen pois. Se tuli semmoinen, että joku uittomiehet sanoo, että vähän sitten myöhemminkin aina sitä, että ulos tai virran mukana meneviä puita ei saa tehdä. Mutta sitten vanhemmat vähän olivat sitä mieltä, että ei saa tehdä sitten uittomiehiltä loppuu työ tehdä. Niillä ei ole töitä sitten just vapaa-ajasta. Kävin syntymässä Kemissä toukokuussa ja ensimmäinen kotiini oli Tervolan uiton pirtillä, sillä isäni oli Kirkonkylän alueella 10 ja asuimme kesät siellä koko hänen uittouransa ajan. Ensimmäisen palkkani sain 2-vuotiaana, kun Pauli Karas ja Martti Maatela kävivät maksamassa palkat uittojätkille. Olin kuulemma vetänyt inkkiä ja enkkiä ja syitä oli palkkiona muutamia markkoja. Varsinaisesti uittotöihin pääsin heti kesällä 68, kun täytin 15 vuotta. 2 kesää olin keula- ja perämiehenä työveneessä. 3 viimeistä uittokesääni olin uittomiehenä Tervolan lossissa, purkamassa ruuhkia proomun kannatin ja vetosinkeistä, joita syntyi kuin proomu meni paksun puusuman läpi. Siinä hommassa oli tilanteita vaikka kuinka paljon. Varmaan uittokokemukset olivat sen verran pihkan tuoksuisia, että lukion jälkeen hakeuduin metsäalalle ja tein koko työurani hyvin monenlaisissa puunhankintatehtävissä. Valtion metsistä kaadettujen puiden lisäksi metsäyhtiöt ostivat puuta myös yksityisiltä metsänomistajilta, joita he uittivat omatoimisesti isommille uittoväylille. Valtion maista lohkaistiin se tontti tai se tila siinä ja koko tilan koko oli 124 hehtaaria. Se vuotuinen kasvu, mikä oli, niin se oli 68 kuutioa. Osa siitä oli tosi hyvää semmoista kangasmaata. Siinä oli komeita petäjää ja pitkää kuusta. Ja syyskesällä ruvettiin sitten tekemään pölliä. Että pienemmät puut tehtiin pöllyksi sitten ja sitten siinä ennen talvea niin sitten kaettiin ne tukit sitten ja sitten kun tuli talvi tosiaan, niin ne ajettiin sitten sinne jokivarteen hevosella. Ja sitten kun sulasi nämä lumet ja tulva rupesi nousemaan, sitä seurattiin sitä, että milloin se nousee, että kannattaa lähteä laittamaan niitä puita sinne veteen. Ne laitettiin jo sillä lailla vähän niin kuin kallelleen sinne jokeen päin silloin kun ajettiin. Laitettiin kaljuin päälle, ettei sitten kun löi sieltä ne esteet pois, niin ne vyöryi itsestään sinne jokeen sitten.
Ja sitä piti olla aika tarkkana, koko aika olla mukana siinä, kun sekin joki se polveilee hirveästi. Että melkein silloin tuluvan aikana se on liian korkealla vedellä, niin se menee suoraan sen väliin sitten siitä. Ja sitten jos äkkiä laskee vesi, ne jää sinne maalle ne tukit sitten. Että siinä täytyy olla tosi ajan tasalla aina, että millä mallilla se joki on. Täytyy sanoa, että olipa mahtava filmi. Upeaa uittohistoriaa taltioitu, pitkä pätkä, mielenkiintoista. Alun perin kun niitä ideoitiin, että mihin tuli reittipiste ja missä on uittoa ollut, niin muistin niitä paikkoja, niin niitä 50 taisi tulla erillä semmoista paikkaa, mihin voisi alkaa niitä rakentamaan. Mutta sitten kun niitä alettiin karsimaan, että mihin niitä oikeasti kannattaa tehdä. Ja siinä sitten sen kautta, sen prosessin kautta sitten päädyttiin siihen, että jokaisella kunnalla on 3 reittipistettä. Ja tämä kartta tai reittipiste toimii sitten sillä lailla, että tarina jokaisella reittipisteellä sama, tämä tarina, joka kertoo tästä hankkeesta, koska se tehtiin ja mitä tässä tuotettiin ja mikä tämän tavoitteet oli. Ja sitten tulee tänne kuvan yhteyteen ja se kuva on siitä reittipisteeltä. Ja sitten aina tähän kuvan yhteyteen, joka on siitä paikalta, niin sen yhteyteen tulee sitten pieni tarina siitä paikasta. Se ei missään nimessä aukaise sitä koko asiaa, mutta kuitenkin että vähän pääsee sisälle. Ja sitten sen vieressä on QR-koodi ja sen takaa löytyy sitten se video. Ja meillä on iso kiitos hankkeen rahoittajalle, Pohjoisin Lapin Leaderille ja sitten myös meidän talkoolaisille, jotka on tehnyt todella valtavan työn. Ja se myös on sitä yksityistä rahoitusta, tämä kaikki talkootyö, mitä on tehty ihan valtavasti. Ihmiset on ollut todella innostuneita tästä ja vapaaehtoisesti tehnyt paljon töitä. Eli kiitos kaikille talkoolaisille. Ja sitten myös meillä on yksityisiä rahoittajia, kuten esimerkiksi Kemijoki Oy ja Metsähallitus ja muita vielä. Kissan käpälät, kullerot ääreltäs hain. Minä törmältä kulkuas tarkastelin. Sinun helmassa sieluain ravitsin. Tuona aikana tutustuin lehtorin Laurin ja hänen isänsä Erkin, joka asun silloin palvelutalossa. Ihmisiä, jotka keskustelee piirtämisen kautta. Ihan sama minkä ottaa puheeksi, niin toinen ottaa lehtiön ja alkaa piirtelemään kuvaa, taikka liikkuu luonnossa ja piirtelee kuvia. Niin minun isä oli tämmöinen ja Silvia opiskelijana oli tämmöinen. Niin sitten minä kysyin, että kiinnostaisiko Sylviällä, että tehtäisiin tämmöinen juttu. Ja tässä on muun muassa yksi Sylviän piirtämistä kuvista ja sitten isän tekemiä. Tässä on 2 tämän paikan entistä uittokymppiä. Siinä on vasemmalla alhaalla Yliaskan Pauli ja oikealla ylhäällä Albert Hyötylä. Hei ja laulan vaan ja talon pojan korja. Tukki poika se lautallansa, se on iso herra. Hei ja laulan vaan, ja se on iso herra. Jorma Korhonen, virallinen juontaja, sanoi, että minunkin pitää juontaa. Minäpäs kysyn Raunilta, miltä nyt tuntuu? Te ette voi ikinä uskoa, miltä minusta nyt tuntuu. Tämä on minun elämäni ensimmäinen näytelmän ohjaus. Tämä on niin kuin pienen lapsen oottamia synnyttäminen. Kiitos. Nyt ollaan tässä tavallaan niin semmoisessa käännekohdassa tässä systeemissä, eli meillä alkaa katse kääntyä tuonne koskelle, pikkuhiljaa Porttikoskelle. Meidän veneenlaskunäytös on tuossa Porttikoskessa ja tämä porukka tulee perinteiseen malliin uiton vanhalla työveneellä alas tuosta koskesta ja siinä meitä on minun lisäkseni mukana on Jorma Kaarekoski, Heikki Korvanen
Ja sitten tämän veneen kapteenina varmasti teille monille tuttu oskiurheilija Teuvo Pääkkö, joka on 4-kertainen Suomen mestari sauvonnassa ja tukilalaskussa myöskin on yksi mestaruus tullut siinä. Onko se pikkupoika vai minkä ikäinen, kun yli 10 menee, niin sitä oli niiden puitten päällä ja sieltä kun putosi, niin sieltä oppi uimaan ensimmäisen kerran kun putosi, niin oli pakko osata uida. Sittenhän sitä odotti sitä ikää, että pääsee kilpailuun. Tuolla Kelujoella kun asuimme ja Reijo kiersi Mettiskoskella ja tuolla Porttikoskella tietenkin ja ympäri Suomia noissa kilpailuissa. Niin kyllä minäkin kasvan, että pääsen sinne matkaan. Lapin jokia käytettiin liikkumiseen ja kuljettamiseen jo vuosituhansia ennen uittoa. Uiton aikana joet valjastettiin palvelemaan puun kuljetusta, mutta uiton loppumisen jälkeen jokia on ennallistettu ja koskia lasketaan enemmän nykyaikaisin keinoin. Kosken kantaa ja sitten tosiaan Kemijärveltä tulin laskemaan Porttikoskea, että saa nähdä mitä tästä tulee, mutta yritys ainakin nyt on kova. Tosiaan reppulautta on tuossa repussa käärittynä vielä kasaan ja tarkoitus olisi täyttää se ilmalla ja Mela on repussa mukana. Siitä päästään sitten varmaan tonne Kosken alkupäästä matkaan ja katsotaan, että pysytäänkö pystyssä.